kun joutuu taistelemaan sitä väsymystä vastaan. Kuormitus lähtee tosi herkästi tässä kasaantumaan. Kaikki aikojen veikko. Tällä tekniikalla ne ei oikein nyt lähde. Mä muistan, kun muutamia vuosia sitten mä pysähdyin laskemaan kausia ja tulevia arvokisoja siinä mielessä, että kuinka pitkänä tuun vielä jatkamaan mun aktiiviuraa. Ja vuosi 2024 muodostui silloin tietynlaiseksi checkpoint-vuodeksi, vähän sillä ajatuksella, että tuonne asti nyt ainakin ja sitten mietitään uudestaan. Ja nyt kun ollaan menty ton checkpointin ohi, niin on ollut kyllä mukava huomata, miten omat ajatukset on selkeytyneet. Ja tuntuukin, että tästä alkaa nyt uusi vaihe mun uralla ja samalla viimeinen vaihe. Rakkaus tätä lajia kohtaan on suuri, kuten se on tässä ollutkin, mutta motivaatio tekemiseen on jotenkin entistä voimakkaampi nyt, kun urheilulle on asetettu takaraja. Se tekee sen vielä jotenkin niin konkreettiseksi, että jos mä haluan selvittää, että mihin mä pystyn, niin nyt jos koskaan on sen aika. Mä annoin kaikkeni, että mä olisin päässyt Pariisin olympialaisiin, ja nyt tulevan 4 vuoden aikana mä haluankin selvittää, että miten mä pystyn antamaan vielä enemmän. Uusi kausi lähti käyntiin tuosta lokakuun alusta ja siinä ei kerennyt kuin pari viikkoa treenata kotona ja sitten lähdettiin jo ensimmäiselle harjoitusleirille tänne. Emilin kanssa tultiin Helsinkiin Alppimäen leirille tänne Urheaan. Että tervetuloa vlogiin ja tervetuloa kaudelle 2025. Se olisi sitten tupla VK-päivä, että alkuverkan tuossa justiinsa tein, että parikymmentä minuuttia hölkkää tuossa matolla ja ohjelmassa olisi sitten 4 kertaa 5 minuuttia VK:ta tähän aamupäivään. Että olen tosiaan täällä treenihuoneessa tekemässä tätä, että katsotaan mitä meidän korkeus itse asiassa näyttää 2100. Ja nyt sitten vlogin uusille katsojille tiedoksi, jotka ei tiedä mikä tää 2100 oikein on, niin siis tää huone simuloi sitä, että ollaan 2100 metrin korkeudesta merenpinnasta. No mä pistän tuohon aiemman vlogin, missä mä selitän sitten tarkemmin näistä alppimajoista, niin pistetään treeni käyntiin. .4 taas sille uusille katsojille tiedossa, että tää oli se mitä tavoiteltiin. Sen verran prepattiin. Päivällinen on silleen, että tein tuon jauhelihakastikkeen valmiiksi, koska sen tietää varsinkin tälleen tupla VK-päivänä, että siinä kohti kun tulee treenistä kotiin ja pitäisi alkaa syömään, niin jos siinä kohti pitää alkaa jotain sipuleita pilkkomaan, niin ei kyllä lähde. Se on niinku... Ollaan vihaisia poikia. Joo, keitetään vaan paastat kun tullaan, niin sitten on ruoka valmiina, niin se on tämmöiseen päivään aika välttämätön.
oikein onnistunut treenipäivä. Vedettiin 20 kertaa 400 metriä suoraan siitä sitten ruokapöytään. Ja mitä sulle tuli alueen treenit sen verran enemmän, että 28 kilsaa ja 26 kilsaa oli tämän päivän saldo. Ja niistä vielä sillä aika hyvällä prosentilla sitä VK-juoksimista nimenomaan. Semmoista se on, mutta kyllä ruoka maistuu nyt. Onks toi Joonas? Toi Joonas Rinne. Ei oo totta. Se on nyt tullut tänne meidän pihalle juokseen. No, miten sujuu? Kaikki aikojen veikko. Ja oli aika hyvä sää vai mitä? Joo, täydellinen keli ja pyörä siinä jännistämässä vieressä. Ja eikö oo Tammiston polut kans kohdallaan? On. Ja monesti se on ollut vähän, että jos on tommonen 20 minuuttia vaikka yhtäjaksosta, niin se alkaa pikkusen siinä viimeisen 5 minuutin aikana alkaa vähän silleen, että aloitinkohan me sittenkin liian kovaa, että pitäisiköhän vähän himmata, ettei nyt hapot nouse liikaa. Niin nyt oli ihan vaan silleen, että kuinka kovaa tässä kehtaa juosta, että kun ei tunnu, että hapot nousee millään. No niin. Eikä ne noussutkaan. Vuoristoeläin. Mietittiin, että olisi kiva pitää pieni leffailta, mutta sitten tuli vähän vastaan vaan se, että missä sen sitten oikein katsoo sen leffan, kun läppärin ruulta on vähän nihkeä sitten kattoo, kun tässä huoneessakaan meillä ei ole mitään telkkaria, niin sitten tuli mieleen vaan, että tuossa treenihuoneessahan meillä on telkkari, mutta siellä vaan ei ole sisällä mitään semmosia niinku kivoja penkkejä, missä istuu, niin no. Päivitin tosiaan ton vlogin logo ja muutenkin noita grafiikoita, niin pistäkää kommentteja, mitä tykkäätte. Ja takaisin treenihuoneeseen. Tässä nyt vaan tää telkkari on tosiaan kyllä aika luhdutta, koska mä täällä leirillä aloin siis katsomaan sitä sarjaa, niin sitten tulee semmonen harvinainen tilanne, että on oikein innoissaan silleen, että pääsee juoksemaan lenkkiä matolla, kun silloin pääsee katsomaan tätä sarjaa taas eteenpäin. Taas on yksi tehty. Tää syksyn harjoittelu on mulla kyllä yksi semmosia suosikkivaiheita harjoituskaudesta. Siinä niinku pääsee kaikkein parhaiten semmoseen niinku perus niinku treeniarkeen, semmoset hyvät niinku rutiinit vaan pyörii. Et siinä on jotenkin tosi motivoitunut, kun on kausi alkanut ja on silleen niinku tehty suunnitelmat silleen uuteen kauteen, niin sitä kautta se motivaatio löytyy tosi helposti. Ja sitten jotenkin just tosiaan, kun on silleen niin pitkä aika vielä sinne kisoihin, niin sitä kautta sitten semmoset niinku ehkä tulospaineet niinku on pois sitä tekemistä. Että se on vaan semmoista niinku perus niinku vaan nöyrää pohjaduunia vaan, millä saadaan sitä kuntoa rakennettua siellä silleen, että sitäkin kautta varmasti se semmonen niinku rutiini siihen harjoitteluun löytyy sitten helposti. Ja sitten tää syksy varsinkin on ollut tosi kiva, kun on ollut niin pitkälle näin hyvät kelit silleen juosta, että on ollut lämmintä ja tosi niinku aurinkoista keliä ja näin, että on ollut kyllä siinäkin mielessä tosi kiva treenata, vaikka tosi täällä kun treenihuoneessa on, niin sille ei ole mitään väliä, että mitä keliä siellä ulkona on, että täällä paistaa aina aurinko.
samassa paikkaa kuin viikko sitten, eli täällä Eltsun kentällä ja sama treenikin, eli 20 kertaa 400 metriä nyt päivän toisena VK-treeninä. Tää on kyllä ihan hauska treeni, että tässä pääsee juoksemaan vähän kovempaa, kun matkana on vaan 400 metriä, mutta sitten tässä on tosi tärkeänä se kontrolli, kun palautus on vaan 45 sekuntia, että siinä ei niinku kerkeä oikeastaan kun pikkusen vaan huokasemaan ja sitten lähtee jo seuraava veto liikkeelle, että se tekee sen, että se kuormitus lähtee tosi herkästi tässä kasaantumaan, että se saattaa olla ihan niinku joku sekunti tai 2 kovempaa ne vedot, niin se saattaa olla se ero siitä silleen, että pysyykö se VK:lla vai meneekö se yli. Ja ton 45 sekunnin palautuksen myötä tässä on kyllä semmoinen kiva tekemisen meininki ja pääsee juoksemaan paljon tässä treenissä sitten, mutta tosiaan se menee vähän raskaaksi sitten siinä vaiheessa, jos niinku pikkusen koittaa niinku kirrata niitä vauhteja, että pitää vaan koittaa malttaa. Ja sitten tää on toisaalta sitten tosi palkitseva treeni nimenomaan sitten, kun löytää just sen vauhdin, mikä niinku itselle on sopiva ja missä se pysyy siinä VK:lla, niin sitten tää niinku on kyllä oikein hauska treeni. Keli on muuten ihan viimeisen päällä, mutta pikkus on täältä takakurvissa nyt sitten lehdet liukastamassa tätä. Mä veikkaan, että mulla on tässä jotain tekniikkaongelmaa, että jos siellä on jotain kiinteistöhuoltajia, niin... Kiinteistöhuoltajat voi laittaa nyt kommentteihin vähän neuvoja sitten niinku ensi kertaa varten, että miten saadaan lehdet tästä radalta pois, koska nyt tällä tekniikalla ne ei oikein nyt lähde. Pysyi hapot samana kuin mitä viikko sitten, mutta vauhti oli just se 1-2 sekkaa kovempaa. Että mitä sanoin just alussa silleen, että 1-2 sekkaa voi just niinku erottaa sen, että pysyykö se VK:lla vai ei. Niin tää on kyllä just sitä, että tää kyllä palkitsee tää treeni, kun saa oikeesti kulkemaan sit tolleen, että se on just se ratkaisuvan verran taas niinku napsun verran kovempaa. Että kertoo siitä, että eteenpäin mennään. Olisi ohjelmassa sitten 200 metrin ylämäkiin vetoja tässä samassa paikkaa, missä on ainakin täällä urheiluleirillä vetänyt sitten näitä, mutta tällä kertaa joutuu ihan yksinään tekemään hommia. Siinä oli suunnitelmissa, tulisi useampikin tyyppi tähän samaan treeniin, mutta näin se vaan suunnitelmat sitten muuttuu. Tämähän on paikkana vähän semmonen, että kun on mukana kaikkea tämmöistä vaihtovaatetta ja laktaattimittaria ja kenkiä ja semmoista, että mihinkä ne tässä oikein piilottaisi sitten, niin keksin siihen sitten, että pistän ne kaikki tämmöiseen muovipussiin, että ne on sitten sillä naamioituna, että tuskin kukaan muovipussia lähtee kaivelemaan. Tämähän on suoraan Topilta opittu, että Topi kantaa tämmöisessä muovipussissa treenikamansa sitten, oli treeni missä hyvänsä. Oli aika kova treeni kyllä, mutta niinku kuitenkin aika erikoinen kova treeni siinä mielessä, koska yleensä mulla silleen se, kun joutuu treenissä koville, niin nimenomaan hapot nousee aika korkealle. Nyt niinku oikeastaan tuu siinä treeniä tehdessäkin silleen, että hapot ei niinku nouse ihan hirveästi, vaikka niinku joutuu taistelemaan sitä väsymystä vastaan, niin silti ei kuitenkaan hapota hirveästi. Et se oli vähän erikoinen fiilis, missä varmasti niinku näkee sen, että nyt on niinku nämä ekat viikot harjoituskaudesta vedetty silleen kovinkin niinku VK-painotteisesti ja VK-tekeminen tosiaan on ollut kyllä tosi vahvaa, mutta sitten se varmasti on tehnyt ton, että se on vaan semmoinen ihan niinku tehontuotto ei ole ihan parhaimmillaan. Mikä nyt sinänsä ei ole mitenkään vaarallista tässä kohti harjoituskautta, kun rakennellaan pohjaa, mutta varmasti ihan hyvä kuitenkin pitää välissä aina tommosia vähän tehokkaampia treenejäkin sitten. Ja vaikka tosiaan oli rankka treeni, niin hyvin se kyllä onnistui.
syksyharjoittelussa on kyllä kiva myös se, että kun riittää valoa noihin iltapäivän treeneihinkin, mutta nyt aletaan olla sen ajan lopussa sitten, että täällä kelloja on just siirretty ja se on yleensä sen merkki, että loppuu se valoisessa treenaaminen iltapäivällä, että nyt täällä on just tälleen tämmönen hämärä, kun on aloittelevassa intervallitreeni. Mä vedän tässä minuutin intervalleja hiekkatiellä nyt sitten, niin aika pimeäksi tässä nyt menee, mutta ei se juoksua haittaa. Leiri täällä vielä jatkuu, mutta ei pistä koko 5 viikkoa samaan videoon, niin pistään tässä kohti video poikki ja sanotaan oikein paljon kiitoksia super thanksseille, paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa, missä on sitten loppuleiri. Kiippari kuittaa. Nyt se tulee. Joonas, hyvä! Mä oon sun fani! Hyvä Joonas! Apap. Hyvä! Kuva, kun mä tänne kiinni.